Turhana, eihän tästä saa ihmistä tekemälläkään. No tärkeintä on, että konsultti ei enää Rami piiloon. Älä nyt möllötä sinne, vaan mennä johonkin kaappiin tai komeroon siitä. Ja pysyt siellä, niin kauan kunnes konsultti lähtee. Niin. Hei, mihin Rami lähti? Rami lähti Narniaan. Se meni sinne pitämään kokousta kaikkien muiden Notre Damen kellonsoittajien kanssa. Nyt kohta kuvata alkujuonto, kai Rami kuvaa kuitenkin. No ihan Rami nyt voi mistään komerosta käsin kuvata. Jenny, tänään tänne tulee emoyhtiöstä todella tärkeä konsultti käymään. Tätä ei nyt sössitä. Eli pitääks mun tehdä jotain eri lailla? Kyllä, teet oikein semmosen iloisen ja hyvän tullisen juonnon. Eli miten se eroaa mun normaalista juonosta? Minä kuvaan tämän. Jenny, valmiina. Anna palaa! Hei vaan kaikille Radio Milleniumista. Mä olen Jenny. Perhona, mistä tää nousee tää? Tänään meillä on tulossa aivan mahtava lähetys. No nyt se, kato. Meille tulee vieraaksi Uniklubin Jussi ja luvassa on Jenny myös... Jenny valmiina, kameraan jo tulee! Luvassa on myös musiikkivideo. Ratti tosta. Junna lähestytään. Hei, nyt puhuta se pois päältä näin. Hitto. Kato, kun se laski. Hei, toi meni ihan pieleen. Jenny, älä nyt ole niin itsekriittinen. Siis se oli ihan luonnollista, että onks tää vähän jännittää. Siis... Et kuvaa enää, hei nyt. Mitä? Ei katsojat huomaa mitään. Kato, kun... Kato, nyt tää jotenkin juttu. Siis onks toi päällä vieläkin? Eiku se, joo. No nyt se on skarppi, hei. Rami, mitä sä täällä teet? Äkkiä piiloon! Asmapiippu on hävinnyt henkeahdet. Et sä täällä voi pyöriä, kun konsultti tulee hetkenä minä hyvänsä. Sit hengit johonkin siivouskomerossa siellä johonkin moppiin, jos alkaa päässä vipata. Mene nyt! Wow! Mikä tää? Sillä näytetään konsultille, että me ymmärretään täällä kulttuurin päälle. Se on Wagner, se on tehnyt monta hyvää pätkää. Wagnerhan on se kun... Ruotsalainen, niin on. Mut kato, joskus pitää katsoa kansalaisuuksien ohitse ihmiseen. Vaikka se onkin ruotsalainen, niin ei me voida sanoa automaattisesti se elokuvia sonnaksi. Just. Eikö se ole vähän turha iso tohon kohtaan? Joku paljon pienempi elementti voisi olla vaikuttavampaa. Internetissä se oli pienempi. Se oli tämän kokoinen. Niin hei, netissä kaikki on sikana pienempää. Niin oikeesti salitisesti varmaan niinku pienemmät kamerat siellä. Niin tämäkin on kuvattu varmaan semmoisella kuin näin pienellä kameralla. Raisa, hoidapas tää tästä johonkin vähän näkyvämmälle paikalle. Eihän se konsultti edes näe sitä tästä. Tää pitää olla heti aulassa. Raisa! Raisa! Mihin se nyt lähti? Menikö se hakemaan nokkulikärryjä? Oishan se nyt jaksanut kantaakin tämän. Sori, mä oon pikkasen myöhässä. Mulla oli pieni palaveri mainostajien kanssa. Timo, sua täällä kaivataankin. Sä kun oot tommonen vasenkätinen friikki, niin sä saat esittää mongoloidia tän päivän. Mitä? Niin, just noin. Hyvä. Joo, mutta ota kato käsiä enemmän mukaan siihen. Heiluttele kunnolla niitä käsiä näin. Eihän voi mitään mongoloidia esittää. No mä lupasin jo konsultille, että meillä on täällä töissä niinku semmonen mainosmyyjä mongoloidi. Haluatko sä, että se konsultti petti? Siis mitä sä lupasit? Minkä takia? No pakkohan mun oli, kun se sanoi, että niillä on töissä joku ulkomaalainen homo. Siis hyvänen aika, siis eihän me voi antaa semmoista kuvaa, että me ollaan täällä ihan rasisteja. Täytyyhän meilläkin olla vähemmistöjä töissä. Mut sitten meidän pitäisi palkata tänne jotain vähemmistöjä. Juupa juu. Siis, mähän en tosiaan ole mikään rasisti. Mutta kaikkihan sen tietää, että vähemmistöthän ei pysty töitään hoitamaan. Hei, onko vähän rankka yleistys? Toi on sama asia, kun sä sanoisit, että Johnny hoitaa työnsä jotenkin, koska se on mies. Hei, mä en ole vähemmistöläinen. Mä oikeesti hoidan metsin hommaa. Tää sit jäädä oikeesti kiinni. Hei, hän on vähemmistöläinen. Hei, siis sen takiahan ne on vähemmistöjä. Jos ne hoitais hommansa kunnolla, niin niistä tulisi suosittuja. Ja kaikki haluais mennä märitsiin niiden kanssa. Silloinhan niistä tulisi enemmistöjä. Ainahan jotkut muodostaa vähemmistön. Ja usein niitä sorretaan, koska ne on väärin ymmärretty. Todella koskettava tarina. Saako tätä elokuvana? Kirjana tää on niin tylsän kuulonen. Vau, ainakin sä saat olla tunteeton. Onks kaikilla homma nyt selvänä, kun konsultti tulee? Timo, älä vedä överiksi sitä mongoloidia. Se on nyt ihan jo uskottava rajoilla. Älä vedä yli. Muista kädet! Iso kova. Ja vaan mela. Yeah, joo. Yeah, yeah. Me tultiin backin taas puhe laulamaan. Pakko tulla ei oo rahaa enää ollenkaan. Kaikki luuli et kooli linnas. Voi tietenkään, en lähde sun luotas.
ei oo helppoo, täällä joutuu painaa. Piti tää yhdessä jo asuntolainaa. Aika kova vuokra, ei tää kyl liisi oo. Pitäis ostaa radio ja televisio. On tässä vielä matkaa finaaliin. Heruks baby, mä haluan sun penaaliin. Iso K, mä puristan sun säkkiin. Sit liikitään yhdessä. Rowbackiin! Hey! Joka kerta kun sä oot mun, hey! Sä voit luottaa hoidan sut, hey! Tarvon vielä lisää sua, hey! Takaa. Hoida mut koon, mä hoidan, mä hoidan. Hoida mua Melo, mä koitan, mä koitan. Hoida mua joo, mä hoidan kova työ joka yö, mä hoidan. Ja tästä jatkaa Chiipi. Koska mä oon näkyä, mä teen sen sunkaan. Kyllä näkyä, mä teen sen sunkaan. Koska mä oon näkyä, mä teen sen sunkaan. Kyllä mä teen sen sunkaan. Koska mä oon mä. Hei hei! Teen sitä yksin, onneks sä oot sä ja roikut aina virällään. Radio Aatasemation Radio jatkuu. Mussukka, niin. Tsukko, isin pikku äli mussu. Hyi hitto! Haluatteko tosiaan, että teidän lapsesta kasvaa joku nössä loseri? Reiskan kersan tuunaussarjassa. Terästuntipullo, nännilävistyksellä. 1200 voltin itkun vaimennin. City Diesel, off-road monster rattaa. Aloita päiväsi aurinkoisella aamuoluella. Voit nauttia sitä lenkkipolulla. Se piristää myös aamuruuhkassa. Tai tylsässä aamupalaverissa. Aurinkoinen aamuolut ja elämä luistaa. Radio Aatasemation jatkuu. Radio Millennium, tuottaja puhe elimessä. Kuinka voin auttaa? Mikä levyyhtiö? Mikä Coop Arponen? Ai se, joo. Pitäis soittaa se musiikkivideo meidän kanavalla. Joo, ne kyllä. Hauskoja. Is this Ron Jeremy? This is Mr. Producer from Radio Millennium. Do you remember me from Sexy Messut? I was in the audience. Now, I have a very big deal for you. No, wait, you can act as me in our new corporational video. A very international, multiracial and sexy. Hello? Terve. No Lauri, tuottaja tässä. Miten sun elämä sua ohjailu? No kiitos, ihan hyvin. No vähän kiirettä tässä pitää, mutta niin kiva kun soitit. Viimeksi lounaalla siellä Manalassa, niin mä heräsin aamulla sun asunnolta ja ketään ei näkynyt missään. Mitä siellä oikein tapahtui? No joo, sehän oli vähän kiusallinen tilanne. Sä ajaudut jotenkin sanaharkkaan. Siinä oli jotain poliitikkoja tullut ja teillä oli sitten vähän ikään kuin taiteellisia näkemyseroja tuli siinä. Niin olit hukannut lompakon ja avaimet ja mä sitten heitin sulle hyvää hyvyyttäni nyklat ja pääsit siihen metsiluon bunkkaan. Sun piti itse siivota täällä. Varmaan tuut tekee sen jossain vaiheessa sitten, eikö niin? Miks enhän muista mitään? No, sä olit nauttinut muutakin kuin kansalaisluottamusta. Okay. Hei, uutisia. Radio Millenniumille tehdään uusi kansainvälinen yritysvideo. Ja mä olen päättänyt, että sä ohjaat sen. Onko ideaa, mitä villiä siinä voisi tapahtua? Jaiks, mahtavaa. Kansainvälinen, se varmaan tarkoittaa sitten, että me voitaisiin puhua englantia. Meillä on budjettia varmaan löytyy, eks niin? Sulla on täppiä laittaa tiskiin varmaankin, voi kuvitella. Hyvä. Reality-animaatio, mitä se olisi ensimmäinen reality-animaatio? Ja minä esitän tietysti pääosaa siinä. No, toki. Hei, voisiko sinne jotenkin yhdistää siihen niin noita lampaita? Lampaita. Joo, siinä voisi olla vaikka joku unisekvenssi, missä lampaat hyppii.
Hei, milloin sä voisit aloittaa? Mitäs projekteja sulla on nyt tässä meneillään? No nyt on vähän kiirettä tällä hetkellä, että mä kuvaan TV-sarjaa tässä parhaillaan ja se menee ensi vuoden puolelle ja sitten sen jälkeen rupeen tekemään leffaa. Ja oot muistanut aina ojuttaa sisään vähän Radio Millenniumin piilomainontaakin. Toki.